Peli Tepsin ja Jypin välillä tänään päättyy murheellisiin lukemiin 1-6. Seuraavaksi siirrytään lehdistötilaisuuteen. Tervetuloa TS-kiekko-lehdistötilaisuuteen, hyvät Auranaltojen kuulijat ja hyvät ihmiset siellä striimien äärellä. Ottelu päättyy tänään Jypin lukemiin 1-6. Paikalla ovat joukkueiden päävalmentajat Jypin Marko Virtanen, tervetuloa. Ja TPS:n Kalle Kaskinen, tervetuloa. Marko Virtanen, onnittelut voitosta. Teillä oli äärimmäisen tyly esitys tänään. Mitenkä näin pääsi käymään? No joo, kyllä tuossa olisi minkä näköistä sattumaa ollut meillä viimeisen 2 viikon aikana. Ja oikeastaan niin kuin pelattu hyviä pelejä, mutta ei ole pystytty voittamaan. Eilen pelattiin Tapparaa vastaan kova peli, täysi jatkoaika. Ja sekin oli hyvä peli, hävittiin sekin muutaman sekunti ennen loppua. Että joukkuetta on kyllä niin kuin voittojen kohden niin koeteltu. Mutta se tuo lataus, millä joukkue tuli tänään ja lähdettiin tekemään hyvää puolustuspelisuoritusta ja sitä kautta luotettiin, että maalipaikat tulee. Ja erittäin hyvä alku, että nyt täytyy sanoa, että tänään kyllä meillä onnistui kaikki siinä alussa, mutta näin se menee, että niin kuin sanoin, niin on 2 viikkoa mitä ihmeellisempiä juttuja tapahtunut välillä otteluiden lopussa, että niitä on hävitty, mutta että tänään oli meidän päivä. Hieno esitys joukkueelta ja erittäin ylpeä siitä. Niin nyt on se alkukauden Jypi ainakin tässä pelissä tullut takaisin. Useamman pelin tappioputki ja sitten tosiaan tämä jatkoaika tappio eilen. Menetti sitten bussissa asioita läpi vai mitä tässä on tapahtunut yön aikana? No niin kuin mä sanoin, että ei ne ole ollut huonoja pelejä, mitä me on pelattu. Me ei ole pystytty niitä voittamaan. Vastustaja on ollut tehokkaampi niissä peleissä. Ehkä me on pikkasen enemmän tehty 5-5 maalintekopaikkoja, mutta niin kuin sanoin, niin maalit on jäänyt uupumaan. Ja tänään sitten onnistuttiin oikein, ketsuppipullo aukesi kunnolla. Ensimmäistä kertaa Tepsillä tällä kaudella repesi oikein kunnolla siinä alussa. No IFK-peli oli ehkä vähän samansuuntainen. Mitä tänään meni sitten pieleen? No, sanotaanko näin, että vastas oli huippujoukkue. Siellä on huippupelaajia, ne pelaa todella tehokasta, laadukasta lätkää. Ja ennen kauden alkuun kyseltiin, että ketä on meikäläisen mestarisuosikkeja, niin nostin Tapparaa ja Jyp, ja en mä niitä lähde vieläkään muuttamaan. En mä nyt sano, että kauheasti mitään meni pieleen. Muutama huolimaton tilanne ja kaveri räppäs maalit siitä. Ja kyllä tänään oli sellainen peli, että meillä ei oikein onnistunut mikään. Ja Jyppi pelasi Tappavan tehokkaasti ja pelasi hienosti ja ansaitsi kyllä voittonsa. Että ainoa mitä tietysti vähän surkuttelee, että kotipeli ja lauantai-ilta, niin ei saatu ton enempää revittyä irti. Mutta ollaanhan me tässä nyt 19 peliä revitty ihan hyviä. Että toinen kerta, kun jäädään pisteettä ja realismi on se, että voitolla oltaisiin sarjakädessä ja nyt kun tuli tämmöinen taaperus, nyt me ollaan varmaan liika huono joukkue, mutta pistetään tietokoneet kiinni ja nollataan tämä ja ensi viikolla pelit jatkuu. Onko vielä muita kysymyksiä? Pakko kysyä tästä maalivahdesta, että jouduttiin vaihtamaan tänään maalivahtia. Joo, jatkan edelliseen vastaukseen. Eli jos meillä on ollut vahvaa maalivahtipeliä ja hyvää erikoistilanne pelaamista ja semmoinen tasaisen varma 5-5 suorittaminen, niin tänään nyt ehkä se 5-5 suorittaminen oli lähimpää sitä tasoa, mitä meillä on ollut. Et maalivahdit ei ihan onnistunut ja ei myöskään erikoistilanne pelaaminen. Mutta joskus menee näin ja työ jatkuu. Jypille kysymys tiistaina sitten CHL Tapparaa vastaan. Tappara vastaan CHL-maailma, kuinka paljon erilaista kuin liigakuvioissa? No aina tätä kysellään, että mikä ero on liigapelejä ja CHL-peleillä. Ja kun mä sanon siihen, että ei mitään, ei pelaaja voi lähteä valmistautumaan peliin, että okei, tänään on CHL-peli ja tänään on liigapeli. Aina se lähtee antaa parasta ja voittaa sinne. Et ihan samanlainen on valmistautuminen ja ihan yhtä kova peli tulee ja onnistua pitää Tapparaa vastaan niin kuin nähtiin. Ja sitä lähdetään hakemaan. Klik kokoonpanossa paluumuuttaja. No, katsotaan. Todennäköisesti näin. Voi olla, että saataisiin huomenna ukko paikalle, niin silloin oltaisiin kokoonpanossa. Tepsillä on takana vieras kiertue ja nyt sitten tulee toinen samanlainen, Vaasa ja Oulu. Siinä on perättäisinä päivinä pelejä. Minkälaisia otteluita niistä tulee? No varmaan tosi tiukkoja, niin kuin jokainen
peli tähän mennessä ja saadaan vähän leputettua tiettyjä pelaajia tähän alkuun ja sitten voi olla, että joku voi tulla jopa sairastuvalta takaisin. Mutta ei mitään, pelit jatkuu ja työ jatkuu ja pureskellaan tämä pois, tai se on jo pureskeltu, että ei tähän enää palata. Näin tehdään. Kiitoksia, hyvät herrat. Kiitos. Elias Karvonen, tänään oli vaikea peli. Mitä syytä näet tälle murheellisille lukemille, mitkä nyt on taululla? No, en mä saa sanoa. Ehkä jotkut pienet asiat, että ei oltu kyllä ihan parhaimmillaan niistä tänään. Että vähän jäähet hukkuu ja kiekot pomppii ja ei ollut meidän päivä tänäänkin. Kerro, millaista oli lähteä pelaamaan tätä kolmatta erää, kun lukemat oli 1-6? No ei siinä auta, että voittoerää lähdettiin hakemaan. Ei sitä saatu, mutta ei sentään enempää maaleja tullut omiin. Mutta koitettiin vähän tuolla yleisöllä pelata toi viimeinen erä, että näyttää, että ei me noin huonoja olla. Kuinka tämä tappio nyt käsitellään ennen ensi viikonlopun vieraskiertuetta? No, ehkä tässä pari tuntia vielä mietitään, mikä tässä meni pieleen, mutta sitten se täytyy kyllä unohtaa, että sen verran tulee pelejä äkkiä, että ei tämmöiseen voi jäädä kiinni. Että pistetään se tuonne taka-alalle sitten. Kiitos haastattelusta. Kiitos.